Moi, mä oon Jessica. Nyt kavennetaan, eli vähennetään silmukoita puikolta. Ylivetämiskavennuksessa nostetaan toinen silmukka toisen silmukan yli. Ylivetämiskavennuksessa poimitaan silmukka neulomatta, seuraava silmukka neulotaan oikein ja nostetaan neulomatta jätetty silmukka neulotun silmukan ylitse. Ylivetämiskavennuksen voi tehdä kappaleen reunassa tai keskellä neuletta. Nosta siis silmukka neulomatta. Neulo seuraava silmukka oikein. Ja nosta neulomatta jätetty silmukka neuloton silmukan ylitse. Kavennus kääntyy vasemmalle. Nosta siis neulomatta. Neulo silmukka oikein. Nosta neulomatta jätetty silmukka neulotun ylitse. Ja kavennus kääntyy vasemmalle. Kavennusta voi käyttää pipoissa, lapasissa sekä sukissa. Kaventaminen ei ole tämän vaikeampaa. Ylivetämiskavennusta voit käyttää monenlaisissa neuletöissä.